että joo, eli Edis Kuoppi Early Access just latasin, tuli tänään Steamiin, eli tämä on täysin aika editoimaton otos, mitä tapahtuu. Ja leikkaa varmalla. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tässä on, mitä aiotaan tehdä. Eli vai vuotta vielä menee, 1-2 vuotta. Ja halutaan sitten tainamuoto 3D-elokuvilla. Sitten online ja 12 erilaista taistelutyyliä ja lisää hommoja. Pitää vähän kovalla. Sitten 20 areenaa, ei 12. Full Horizon OST. Se on joku musiikkijuttu, mä en musiikista ja muut voi käyttää aivan sama. Lisää sitten skinejä ja vaihtoehtoisia kuteita ja aseita. Ja sitten spoilers mode teiniaseella. FPP mode. Kilpia sitten tuon vasemman käden tai heikomman käden aseita. Ja sitten ainakin uusi hyvää artificial intelligence, eli tietämään vastustajaa. Ja sitten tuossa vielä on mitä ongelmia on sun muuta. Niin tuosta voi kantaa. Ja tuossa on lähiaan paljon. Aloitetut. Tää lähti tulemaan suurimmasta. Okei. Ja katsotaan sitten. Joo. Ei oo vielä. And this father, old man, is walking through the yard. Voitti. Survivori. Mutta tottelemattomasta on tottelemattomasta. Uusia. Oh, longsbordi. Ja pieri. Saperi. Saperi. Muki. Longsbordi. Ja ottaa ja pieriä vastaan. Ottaa alkuun niin tollanen, mitä liikkuu kovaa. Ja missä? Taisi olla tuolla. Oh! Noni, se vetäis mua. Rapiailla soikeeksi. Thank you.
Oh, fuck. Jopa se näyttää huonolta, mutta no tossa on täysillä aikaa vielä se, koska... Viides, noni. Pias katsoa niin kun on liikkeet sun muuta. Mutta sitten Lapielilla... Longsoidia vastaan. Tuolta vaikka toi. Pistä. Noo. Lapio ei ollut mun omia suosipeita niin sanotusti, mutta toi Lonsoista mä tykkään itse olevan hajuaksi liikossa ajoista. Toi näyttää hyvältä vai nopeasti. Rapeilla on vaikeampi viiltää, mutta toi pisto on sillä kyllä hyvä. Uudestaan. Kukas passiivisella, minkälainen se on sitten? Päästään ehkä vähän enemmän liikkumaan kokeilemaan juttuja. Osuma. Kukalas heti pistää tuosta, vedetään liekka tonne ja okei, sille että pistää naamaa. Uudestaan. Viillä. Jos on kuullut nähdä, mitä mä pidän näitä, niin... Vaikka pitää näkyviä tosiaan. No, sit tuli tasapeli. Ai! Joo, analogisen siis en käytä. Itse olisi pitänyt vetää vielä toinen. Oh! Tuli sitten etuolla viisto eteenpäin kuin pallo ja sillä kepo on. Uudestaan. Näytti tehokkaasti. Tämä on sama, kokeillaan.
olen siis vasemman puolen. Löyty. Väisti sivulle ja tuon mun äskeisen yrityksen ja... Tänne. Laitan aseen pitkäksi, jos pitäisi tulla tässä. Longswordissa on vielä nähty sitten opettelemista. Tätä ei aikaisemmin ollut, että tämä on niinku, mä en tiedä yhtä katon liikkeestä. Mutta oli makeeta. Toi toimii aika hyvin toi. Eteen etualaviiston eteen pallo ja sitten kolme. Nyt ei. Kerros toista. Okei, okay, eli tuon tuollainen väistö ja sitten samaan aikaan tuolta. Ai. Katsotaan, toimiiko tässä. Pitää ottaa toi... Ei pitää hommata toi paisikki. No se tulee tässä joku päivä ihan varmasti, koska on pakko päästä kokeilemaan. Okei, okay, tää täytyy sitten nähdä, joo. Ah, tuot löytyy tutoriaalit. Joo. Katsos vähän sen, miltä tää näyttää toi ja sitten toi. Otetaan passiivi, että pääsen katsomaan enää nää liikesajattelut lävitte. Okei. Okay. Klik. Joo. Joo. Ihan perus hemaa tosta. Joo. Joo, seuraavat. Billy Lex, joo, tuolla. Ah, hyvä, tuli tasapeli. Kävelin sen miakka. Okei.
jos toinen, koska mä löysin tuohon. Sitten tosta tulee tosi upeita, kun toi, näkee vastustajasta, mitä se tekee ja sitten miten, miten etti tekee ja sitten saa olla niin kuin sitä oikein niin kuin vastakkainasettelua, että pääsee katsomaan, että okei, nyt se tulee suoraan ja pääsee väistämään ja liemään sitten sivusta tai muiden tyylisiä. Vielen osa niin kuin aika, pitää opetella ihan kaikki perus. Tekniikka säätää sitten niin tavallaan kaunteet myyllä ja myyllä. Siinä on ne. Tuossa longstansista. Oikein lähetään, että tulee vielä osa. Usein se menee painiin, siis toi emakin. Vielä kivempaa nyt kokeillaan vaan muutama liikkeen taas. Ot! Tuosta toi ja sitten. Okei. Okay. Tuot tulee tollanen, mutta sitten vetää kaksi. Tuolla taakse päätynyt. Tuota mä äsken yritin, mutta vähän nappi. Pieni viilto. Joo, tuolta oli siis se, että pääsee lähelle, niin tota mä löytin äsken. No niin, mä tiedän, mitä se tehdään. Oi, jos juoksi suosin jatkoon.
yritin ottaa sitä päätä. Tietenkin. Kun oppii jotain uutta, niin sitten sen... Ei niin millään. Totta kai sapeli lähelle meno, niin se ei vähän kuulosta kai fiksulta. Klik, klik. Aggressive, totta kai. Näin! Sieltä lähtee päälle. Tuo oli taas se, mikä se tavoin. Mut joo, tätä täytyy treenata vielä ja opetella, mutta tällainen early access maksoi, siis tämä on tuossa kehitysvaiheessa, niin tämä maksoi 15 euroa, onko tämä tuli. Oli niin. Ja tässä on mitä tähän tuli. Mutta totta vielä näkee sen storyn, mikä tässä nyt on alkuun, niin... And this father, old man, is walking through the yard, and his son, dressed up as a Turk, rides in through the gate. Old man just ran, scared, like he saw the devil himself. And the son is chasing him. He yells, "Stop! I am your son!" And old man just lost his wits. He died soon after that. That's how scared he was. Look. Jesus, Mary! It's him! The infamous! The bandit! There are just two of them. There's a reward. All right. You have your pistol? You, you're coming with us. Or we can shoot you right here. No difference to me. My brothers, you must have mistaken me for someone else. Hyvä alku. Ja historiakin jonkun verran takana se on muuta muutaman dokumentin tässä mitä nämä on tehty. Todella mielenkiintoista olla. Odotan kyllä peliä, että pikkuhiljaa tehdään. Ja se, että jos tähän 15 euroa meni, että se on mitä on tähän loppujen lopuksi. Mä pelän enemmän tätä AAA-pelejä. Sillä tavalla niin aivan loistava. Aivan loistava. Tänään tuossa on 16. helmikuuta. Eli 2011. Eli siinä vaiheessa tämä tuli jo ihan siinä. Mutta todella mielenkiintoinen. Mä opettelen kyllä kaikki liikkeet ja siinä kelureen pääsen. Opettelen, miten nyt vastaajan lataa sen pääsen, kun mä sen pelän online. Tällainen. Tässä vaiheessa minä kuittelen.